Meidän täytyy löytää jäässä piileskelevä pellehirviö. Otetaan se esiin! Voi ei! Mikä tuo on? Tämä on oikea hirviö! Hei rakkaat katsojani ja suosikkitilaajani. Olemme nyt jäätyneellä autiomaalla. Jalkojeni alla on pelkkää jäätä. Täällä oleminen on todella vaarallista. Katsokaa, sillä seisomme nyt pelkän jään päällä. Vettä tulee ulos ja voimme pudota alas milloin tahansa. Mutta silti tulimme tänne, koska paikalliset kyläläiset kertoivat minulle nähneensä hullun murhaajan, miehen, joka näyttää pelleltä ja hän metsästää lapsia. Olemme nyt täällä selvittämässä, onko tämä totta vai ei. Löydämmekö jotain epäilyttävää ja pelottavaa tältä hylätyltä, jäätyneeltä järveltä? Ei kovin kauan sitten liityin häviäjien kerhoon ja äskettäin he kävivät jossain täällä etsimässä miestä, joka näytti pelleltä. Ja itse asiassa Aleksin ystävät saattavat myös olla sen hirviön, sen miehen uhreja. Paljon lapsia katoaa täällä lähistöllä, joten laitan metallin paljastimeni päälle ja aloitetaan tutkimus. Jos löydämme jotain, joka liittyy murhaajaan, mielipuoleen tai jonkinlaiseen hirviöön, joka näyttää pelleltä. Kyllä, Pelle. Joo, se on aika outoa, mutta olen kuullut, että monet ihmiset pelkäävät pellejä. Se on kuin pellefobia. Sellainen juttu, kun pelkää pellejä. Siksi monet hullut, murhaajat ja tappajat käyttävät tällaista ulkonäköä pelotellakseen ihmisiä, kuten ystäväsi, jotka ovat ehkä poissa. Hei, mutta sain signaalin. Henkilökohtaisesti en usko, että kaikki nämä Aleksin ystävien katoamiset tai kaikkien paikallisten kyläläisten katoamiset liittyvät hirviöklovniin tai murhaajaan. Mutta katso paikkaa, jossa metallin paljastimeni antoi signaaleja. Näemme rikotun jään palasia, ja se on aika outoa. Ja näen jotain punaisia läiskiä jään alla. Punaisia läiskejä. Joo, paljon punaisia läiskiä. Se on aika karmivaa. En vieläkään ymmärrä, mikä se on. Näet jotain valkoista, jotain mustaa ja punaisia läiskiä. Mutta joka tapauksessa se voisi olla vihje tutkimukselle. Katsotaan, onko tämä totta vai ei. Murretaan jää ja katsotaan, mitä siellä on. Joo, jään alta tulee vettä. Ja ehkä nyt näemme sen selvemmin. Okei, kokeillaan rikkoa se noin. Okei, nyt jää on rikottu ja voimme nähdä, mitkä salaisuudet piilevät jään alla. Miten kaikki liittyy hulluun pellemurhaajaan ja onko se totta vai ei? Tämä verinen läikkä. Voi luoja, se on kuin voi luoja, tyypit. Oho. Tämä näyttää ihan verisiltä käsijäljiltä tai joltain tuossa. Voi luoja. Mitä ihmettä? Voi, olen huolissani ystävistäni. Entä jos se on heidän kädenjälkensä? Ehkä, en tiedä. Anna kun otan sen jutun pois. Voi katso, se on ihan vahingoittunut tuolta puolelta. Siinä on paljon punaisia veriläikkiä. Ja joo, pidä sitä noin. Kun joku olisi yrittänyt paeta, mutta ei tehnyt niin. Tervetuloa Derrin kaupunkiin. Derry? Mikä on Derry? Derry on kaupunki, jossa minun seurani sijaitsee ja jossa tämä hullu Pelle nähtiin. Se liittyy jotenkin pellemurhaajaan, hirviöpelleen. Hän asui Derrissä. Kyllä. Joten olemme oikeassa paikassa. Voi luoja. Ja haluatko sanoa, että tämä murhaaja voi olla jossain lähellä? Sanotaan, että tällä Pellellä on todella terävät hampaat ja tämä osa oli purtu irti näin. Voi luoja, onko Pellellä terävät hampaat? Ihan kuin hirviöllä. Tämä Pelle ei ole ihminen, se on hirviö.
Se on olento. Ei. Minut palkattiin tänne tutkimaan pellemurhaajaa, tappajaa, mielipuolta. Mutta sinä puhut minulle hirviöstä. Kyllä, tämä olento tappaa ihmisiä. Se on silti uskomatonta. Ystäväni, sinä kerrot satuja. En tiedä, onko tämä totta vai ei, mutta se kuulostaa oudolta. Niin kuin satu, tiedäthän. Se on ensimmäinen vihje siitä, että olemme oikealla tiellä. Joo, olet oikeassa. Tämä näyttää karmivalta, tämä näyttää oudolta, mutta joka tapauksessa meidän pitäisi jatkaa tutkimustamme. Ja ole hyvä, Alex, rauhoitu. Etsimme murhaajaa tai hirviötä. En vieläkään tiedä. Joten kaverit, jatketaan kuitenkin eteenpäin. Ehkä etsimme sitä hirviötä, josta Alex puhuu, tai ehkä jossain oli murhaaja, mihin itse uskon. On todella vaarallista jäädä tänne jäätyneelle autiomaalle, koska täällä on niin kylmä. Ai niin, saimme signaalin. Joo, mutta anna minun puhua loppuun. Täällä on niin kylmä ja tällä hetkellä lämpötila on -35 astetta. Kirjoita kommentteihin, millainen sää teillä on ja mistä päin katsot tätä videota. Kerro minulle. Kyllä, en tunne enää sormiani. Joo, täällä on tosi kylmä. Odota, näen tuolla jotain mustaa. Ehkä se on meidän vihjeemme. Tai ehkä se on jotain outoa. Joka tapauksessa hakulla voimme selvittää sen. Ollaan siis todella varovaisia, ettemme riko vihjettämme, koska se voi olla todiste. Koko ajan kun olemme täällä, minulla on tunne, että joku tarkkailee meitä. Minulla on samanlainen tunne, joo. Koska olemme todella karmivassa metsässä. Ystäväsi ovat poissa ja paikalliset kyläläisetkin ovat poissa. He ovat vain kadonneet, eikä heistä ole mitään tietoa. Ja vain nämä asiat, jotka löydämme jään alta, voivat antaa meille vihjeen siitä, miten kaikki liittyy toisiinsa. Ai, tässä on vesi. Odota, mitä? Luulin, että etsimme jotain mustaa. Tuolla on ehdottomasti jotain punaista. Jotain punaista, joka näyttää luulta. Se on vähän outoa, mutta jatketaan silti. Oho, osuin johonkin. Se on ehdottomasti luu. Tai jotain. Jotain verisen punaista. Se on sormi! Tule katsomaan. Sormi. Joo, ehdottomasti. Jäätynyt sormi. Voi luoja, tuo on niin karmivaa. En tiedä. Ehkä se ei ole sormi. En tiedä. Se vain ehkä näyttää sormelta tai joltain. Luuletko, että tämä pellemurhaaja leikkasi ystäväni sormen irti? En tiedä, mutta tämä on radio. Tämä on tieni kannettava radio. Tämä on kerhon radio. Joten olette käyttäneet tällaisia laitteita kerhossanne. Kyllä, käytimme tätä viestintää. Voimmeko käyttää sitä jotenkin ymmärtääksemme, mitä täällä on tapahtunut? Koska en tiedä, mikä se juttu jään alla on. Se muistaa viimeisen radiopuhelun. Joten laita tämä päälle, käynnistä laite ja soitetaan viimeinen tallenne. Ai. Hei kaverit, missä te olette? Luulen, että olen eksynyt. Hän on eksynyt. En tiedä, mies. Olemme eksypsissä täällä. Täällä on karmivaa. Tuolla on Pelle. Pelle! Voi luoja. Voi hyvänen aika. Jotain pahaa on tapahtunut juuri tuossa paikassa. Ja ehkä se, mitä näemme tuolla, aivan jään alla, liittyy jotenkin tämän radion omistajaan. Hän oli yhteydessä, ei enää. Nyt tiedämme, että tämä pirun olento todella jahtaa lapsia. En tiedä, mutta tämä on Pelle. Onko se hirviö? Onko se salaperäinen olento? Vai onko se vain jonkinlainen murhaaja tai tavallinen sekopää, joka on pukeutunut Pelleksi? Slav, ulkona on niin kylmä. En tunne enää sormiani. Mikä sinun ongelmasi on? Tee se vain noin. Ja parempi ettet huuda, koska tällä alueella saattaa yhä olla jotain salaperäistä. Ja kuten aiemmin kerroimme, täällä saattaa yhä olla joku sekopää, joka tarkkailee meitä. Joten olethan hiljaa, Alex. Mutta joka tapauksessa meidän täytyy jatkaa tutkimustamme ymmärtääksemme, onko tämä kaikki totta vai ovatko nämä vain jonkinlaisia keksittyjä tarinoita.
En tiedä. Joo, tämä alue näyttää karmivalta ja oudolta. Katso nyt tuota metsää. Ja haluan muistuttaa sinua, että jossain aivan allamme on puhdasta jäätä. Okei, saimme signaalin. Tärkein asia, kun teet tutkimusta, jos olet etsivä kuten minä, on löytää yksi tärkeä asia. Murha-ase. Jos löydät aseen, voit koota koko tarinan. Katsotaanpa siis. Kyllä. Tässä on rikottua jäätä. Se voi olla merkki tappelusta. Joo, näemme siinä jotain. Mutta en ymmärrä mikä se on. Jotain isoa, vähän punertavaa tässä. Se on outoa. Jotain mustaa on lähellä. Eli siinä on 2 asiaa. Ehdottomasti. Siinä on 2 asiaa. Yritetään rikkoa jäätä, jotta saadaan tutkimus päätökseen. Joo, vesi tulee ulos. Hyvä. Joo, Joo, meidän täytyy poistaa tämä jää, jotta ymmärrämme, miten kaikki on yhteydessä. Voi luoja, katsokaa! Jotain tuolla. Se on kuin kahva, jossa on punaisia veritahroja. Voi luoja. Mikä tuo on? Tämä on saha, ei mikään tavallinen. Katso muotoa. Se on niin erilainen ja niin outo. Ehkä se on vain työkalu kylästä, kyläläisten työkalu. Mutta katso, se on niin ruosteinen ja niin outo. Muistatko, että kerroin sinulle aiemmin murhaajan aseesta? Jos saisimme sen, voisimme ymmärtää koko kuvan. Okei, katsotaanpa mitä muuta hänellä on täällä. Toinen asia on juuri saamassa. Voi hyvänen aika. Nämä ovat ehdottomasti punaisia veritahroja. Eikä tämä ole pelkkä työkalu vai mitä? Tämä näyttää ehdottomasti murha-aseelta. Kuten sanoin, siinä paikassa ei ole mitään salaperäistä. Se on todellinen rikospaikka. Se on murhaaja, ei mikään hirviö. Ehkä hän käytti tätä sahaa katkaistakseen tämän jutun. Ei mikään hirviö, kuten sanoit minulle aiemmin. Tämä on vain hullu murha, jossa on tyypillinen murhaajan ase, eikö niin? En ole täysin varma. Tämä viidakkoveitsi ei näytä kuuluvan murhaajalle. Ystävälläni oli täsmälleen samanlainen, joten ehkä tämä on hirviön juoni. Eli haluat sanoa, että ystäväsi käytti tuota viidakkoveistä taistellakseen hirviötä vastaan? Ei murhaaja käyttänyt sitä asetta. Koko kerho metsästi hirviötä tappaakseen hänet. Se on aika outoa. Mutta entä saha siinä tapauksessa? Ehkä ystäväni halusivat tehdä ansan hirviölle puusta. Todistaakseen sen. Katso, ei ole veritahroja. Joten ehkä sinun version voisi olla totta. Mutta silti, en usko hirviöihin. En edelleenkään usko olentoihin, koska olen täällä tutkimassa murhaajaa, ihmisten katoamista. Joka tapauksessa meidän täytyy jatkaa tutkimusta, koska yhä on paljon mysteerisiä kysymyksiä, ystäväni. Joten mitä nämä Derrissä tapahtuvat oudot jutut oikein ovat? Onko tämä paahirviöklovni olemassa? Vai onko kyseessä vain typerä murhanhimoinen sekopää, joka teeskentelee olevansa hirviö? Mitä mieltä olet? Kirjoita kommentteihin. Jos tiedät koko tarinan, kerro minulle ja annan kommentillesi sydämen. Jatketaan siis. Joten meidän täytyy jatkaa jäälöytöjen etsimistä, koska tämä alue muuttuu yhä karmivammaksi, kaverit. Saimme täältä heikon signaalin. Oi, todella vahva signaali jossain lähellä. Selvä. Katsotaanpa. Mitä siellä on? Onpa outoa, mutta näen jotain neliön muotoista. Käytetään siis hakkua ja rikotaan jää, niin nähdään, mitä siellä on piilossa. Yritän olla mahdollisimman tarkka. Yritän irrottaa tämän hyvin varovasti, koska se voi olla todella tärkeä vihje tutkimuksellemme. Jäästä on tullut helpompi nähdä läpi, mutta en silti ymmärrä, mikä tuo on. Jos teillä on ideoita tai ehdotuksia, kirjoittakaa ne rohkeasti ylös.
Hei kaverit, sehän on iPhone. iPhone? Se sininen, joo iPhone. Voi luoja, tämä on hullua. Ystävälläni on täsmälleen samanlainen iPhone. Ei. Tämä iPhone jää minulle. Tämä on minun löytäni. Mitä? Joo, tietysti pidän sen itselläni. Wow, tuo on uskomatonta. Aito iPhone. Kuinka kiiltävä se onkaan. Itse asiassa rakastan iPhoneja. Mistä sinä pidät enemmän? Androidista vai iPhoneista? Mikä on sinun mielipiteesi? Kerro minulle, mutta katso kuinka tyylikäs se on. Ehkä siinä on jotain sisällä. Joitain videoita, joitain äänityksiä. Okei, kokeillaan käynnistää tämä. Mutta jos se on tyhjä, pidän iPhonen itse, okei? Hei, katso, se meni päälle. Katsotaanpa kuvat. Akku on melkein loppu, joten kiirehditään. Viimeinen kuva näyttää tältä. Mikä tämä hahmo on? Tässä se on. Katsotaanpa toista kuvaa. Vau! Se ei näytä ihmiseltä. Se näyttää klovnilta, mutta sillä on todella terävät ja suuret hampaat. Voi hyvänen aika. Tuo voisi oikeasti olla ystäväsi iPhone. Hän otti nämä kuvat ennen kuin jotain pahaa tapahtui. Katsotaanpa toista kuvaa. Voi hyvänen aika! Tämä on juuri se hetki ennen hyökkäystä. Tämä on niin karmivaa. Tämä olento näyttää niin oudolta. Jatketaan. Ei! Akku loppui. Ulkona on tosi kylmä, joten tämä ei enää toimi. Ehkä ystäväni menetti vain yhden sormen ja on silti hengissä. Jatketaan tutkimustamme, niin saamme lisää vihjeitä. Jatketaan samaan malliin. Ehkä voimme ladata sen. Ja palauttaa puhelimen ystävälleni, eikö niin? Ehkä. Tämä tarina alkaa vaikuttaa yhä epäilyttävämmältä minusta. Kyllä, vielä yksi asia. Täältä tulee toinen signaali. Katsotaanpa. Voi, näen jotakin. Jotain ei kovin syvällä. Näen jotain kultaista tai oranssia hohtoa keskellä. Vesi näkyy nyt selvemmin. Outoa. Lisää vettä tulee ulos, jotta voimme yrittää rikkoa jään. Voi luoja, mikä tuo on? Se näyttää rituaalitikarilta. Mitä? Miksi sinä kutsuit sitä? Merkit. Katso väreissä olevia merkkejä. Ne näyttävät vähän oudoilta, mutta selitä. Mitä se tarkoittaa? Tämä juttu saattaa olla taianomainen. Mihin tätä juttua käytetään? Ystävät kerhosta loivat tämän erityisen aseen tappaakseen olennon. Joten tämä on ase salaperäistä pellehirviötä vastaan. Jos siis pelkäät näitä hirviömäisiä ja salaperäisiä juttuja, pidä se itselläsi, okei? Mutta itse en usko sellaiseen. Meidän täytyy jatkaa tutkimusta. Tämä näyttää vain kiveltä tai joltain sellaiselta. Miksi se hohtaa ja tärisee kädessäni? Luulen, että tunnen sen. Au! Mikä sinua vaivaa? Mitä ihmettä? Tärisin täällä kuin joku typerä koira tai jotain. En tiedä. Tunsin vain jotain outoa hetken aikaa, kai. Ota tämä juttu ja mennään. Meidän täytyy jatkaa tutkimusta. Pääni, löit minua niin kovaa. Alex, huolehdi siitä typerästä hohtavasta kivestäsi ja myös päästäsi, okei? Joo, Tämä juttu pitää jonkinlaista ääntä. kyllä. Ai, saan täältä signaalin. Tuo se lähemmäs. Hei! Mitä lähemmäs pääset, sitä kovemmaksi se ääni tulee. Voi luoja, tämä on niin karmivaa. Mikä on signaalin lähde? Odota, mitä? Mikä tuo oli? Voi luoja, ei voi olla totta. Tuolla on pellepää, jolla on todella terävät hampaat. Voi luoja. Joo, nämä asiat ovat jotenkin yhteydessä toisiinsa. Slav! Oi! Oletko kunnossa? Okei, joo. Katsokaa pojat. Voi hyvänen aika. Se on oikea hirviöklovni! Se on aivan jään alla! Ja katsokaa kuinka karmivalta se näyttää! Se on oikeasti kuin Pennywise-klovni oikeassa elämässä jään alla. Tämä on aivan uskomatonta. Ja nyt koko tarina vaikuttaa olevan totta. Mutta mikä tämä juttu on?
kuten sanoit, tikari. Ehkä tätä taikuriesinnettä käytettiin taistelemaan hirviötä vastaan. Meidän täytyy rikkoa jää ja katsoa, mitä siellä on. Tehdään se. Vesi tulee sisään ja nyt näemme klooni Pennywisein kuvan selvemmin. Ja siitä on tullut vieläkin pelottavampi, kaverit. Hänen silmänsä tuntuvat katsovan suoraan sieluuni. Voi hyvänen aika. Mutta jatketaan eteenpäin. Totuuden hetki, kaverit. Kaikkein karmivin totuuden hetki. Mitä tapahtuu seuraavaksi? Voi, ole varovainen sen suun kanssa. Sen suun kanssa tietenkin. Wow, nämä jääpalat ovat niin puhtaita. Voi hyvänen aika. Hänen silmänsä, hänen suunsa on niin karmiva. Se näyttää niin oudolta. Voi hyvänen aika. Wow! Ah! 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 Ystäväsi näyttävät siltä, että he voittivat hänet. Näyttää siltä, että he käyttivät tätä asetta. He taistelivat Pelleä vastaan, ja nyt tämä on Pennywisein jäännös. No niin, Pennywise on nyt kuollut. Tämä ei ehkä ole loppu. Pelle saattaa palata. Meidän täytyy jatkaa tutkimustamme. Hei kaverit, jos saamme paljon katselukertoja tälle videolle, tilatkaa kanava ja jatkamme tutkimustamme. Ehkä löydämme lisää karmivia vihjeitä tästä typerästä Pelleistä, tai ehkä joistain muista erilaisista hirviöistä. Toivottavasti piditte videosta. Mutta vielä, hei Alex! Outs. Lopeta tuo, okei? Ole varovainen sen taikatikarin kanssa, okei? Joten kaverit, luulen, että meidän täytyy lähteä tältä alueelta, koska tämä outo tunne, että joku katsoo meitä tai joku on lähellä, ei jätä meitä rauhaan. Minun nimeni on Slav, tämä on Alex. Kiitos kun katsoitte, nähdään pian uudestaan. Älkää unohtako tilata kanavaa. Mennään Alex, tule! No, karmivat silmät. Ehkä suu. Niin, että se olisi auki kaukaa katsottuna. Näin. Vittu. Ja kaikki pystysuunnassa. Ihan kuin se olisi otettu iPhoneilla.